Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät Komista. Tervetuloa tänne Olariin tutustumaan hyväkuntoiseen kaksioon. Taloyhtiö sijaitsee omalla tontilla täällä Olarin asukaspuiston laidalla. Lähipalvelut ovat täällä erinomaiset. Lähin marketti on 300 metrin päässä ja ison omenaan on matkaa myös alle kilometri. Mennään tutustumaan itse asuntoon. Kiinnostuitko asunnosta? Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.